Hei, olen Heli ja kerron teille MSM-nimisestä ravintolisästä. MSM on aine, jota on kehossamme luonnollisesti, jokaisessa solussa. Se tunnetaan varsinkin kipua ja tulehdusta lievittävänä niveltuotteena. Olen kuullut, että MSM:n käyttö vähentää särkylääkkeiden tarvetta, jos on ongelmia lihaksissa tai nivelissä. MSM auttaa tukikudoksia kollageenin tuotannossa ja sen vuoksi siitä on hyötyä myös iholle, hiuksille ja kynsille. Monet antavat MSM:ää myös koirille ja hevosille ihan säännöllisesti. Miten MSM:ää käytetään? MSM on valkoinen jauhe ja se sekoitetaan runsaaseen veteen. Parhaiten MSM toimii C-vitamiinin kanssa. Mulla on tässä sitruunasta puristettu mehu. Ensimmäinen annos otetaan mielellään heti aamulla ja sitten toisen kerran myöhemmin päivällä. Tällä on lievästi piristävä vaikutus. MSM saatte verkkokaupastamme celestegarden.fi. Sieltä löydätte myös monia muita hyvänmakuisia terveellisiä tuotteita.